suodattaa vai otaksä vastaan suoraan vaan? Kaiken mitä tiki toki tuo vastaan, tuo idän valtion algoritmi luopskaa. Älä ole muovailu pahaa vaan, kehitä sun kriittistä ajatteluas. Älä pysy pässinä narussas, vaan ole demokratian sotilas. Nyt tiedonhakutekniikat haltuun otetaan, Arnin tiedonhaun opastuksessa ne katsotaan. Sitten taas tämmönen, usein mut kysytään, että millaista on toi nuorten kirjastotyö, niin sitten mä tämmösen biisin tein, jolla mä yritän vastata siihen kysymykseen. No millaista on toi nuorten kirjastotyö? No. Innostetaan nuoret lukemaan kirjoja, lukemaan kirjoja. Kannustetaan nuoret lukemaan kirjoja, lukemaan. Lukettis nyt kaikki nuoret lukemaan kirjoja. Hyppikää kirjaston tutkima hyllyy, yhtään ei haittaa. Vaikkoisi kirjoilla, tule vain rohkeasti lainaamaan klassikoita. Humiseva harju, lasi, helmiteeli, tetin rupu, rusun nimi, poster, viiden koira. Ja oikeusjuttu, maameren tarinat ja erämaan kutsu. Sinuhe ja neiti Marplen viimeinen juttu. Paimennetaan nuoret lukemaan kirjoja, laitetaan nuoret lukemaan kirjoja, laitet, kaivetaan esil haudattu lukuinto. Jälleen taas nousee lukutaidon aurinko, Aaressaari, Dracula, eläinten vallan kumous, maailmojen sota, idän pikajunan arvoitus. Inspiroida nuoret lukemaan kirjoja, saataispa nuoret lukemaan kirjoja, saatais, lukutaito ruletta, tekee susta rikkaan, ellei tyylin saatas näy, niin miten hiffaa. Asioita elämästä kivet ylös tikkaat, kasvat potentiaalistut sinut itse sikkaa. Woo! Tässä on aikaa. Woo! Iiseloisan tässä vielä